Alkuvalmisteluna tee kevyt tyvituperaus tuperausharjalla, etene tyvestä kohti latvaa. Aseta venyvä hiuspanta tasaisesti pään yli ja kiinnitä se 2 hiuspinnillä takaraivoon. Pinnit pysyvät parhaiten paikoillaan ristikkäin kiinnitettyinä. Kerää etuhiusten latvat toiselle sivulle kieputtamalla. Aseta hiuslasso paikoilleen pannan sisäpuolelta, piikki alaspäin osoittaen. Lasso liikkuu helpommin, kun teet silmukoitavista hiusosioista ohuempia. Vedä lasson piikistä alaspäin, jolloin hiukset liukuvat pannan sisään. Jotta panta pysyy paikoillaan, voit tukea sitä toisella kädellä takaraivosta. Kieputa seuraava osa hiuksista ja pujota hiukset lasson avulla pannan sisään. Toista hiusten lassoamista noin puoliväliin saakka takaraivoa ja siirry toiselle sivulle. Tee hiusten lassoaminen myös toiselle sivulle osioittain kuten ensimmäisellä puolella. Toista lopuilla hiuksilla pujottamista niin kauan, kunnes kaikki hiukset on lassottu pannan sisään. Riko ja tasoita lenkkien rakennetta, käytä tarvittaessa myös hiuspinnejä sekä viimeistele hiuslakalla.